Tervetuloa pitkästä aikaa uuden videon pariin. Tämä on uusi ohjelma. Tämä nimi on Kasakäst. Tämä on tällainen talkshow-tyyppinen ohjelma, jossa aina puidaan erilaisia asioita, usein urheilua. Ja tänään aiheena on paljon puhuttanut tällä viikolla ja muutenkin lähiaikoina jääkiekon SM-liiga. Täällä on epäasiantuntijat äänessä. Vähän kertomassa omia mielipiteitä ja sitten muutenkin vähän kritisoimassa ja ehkä jotain positiivistakin sanottavaa tänään löytyy, mutta tänään aiheena SM-liiga, ehkä Suomen seuratuin urheilusarja. Kuten tuossa sanoin, niin aika negatiivista mediakohua ollut tässä liigalla viime aikoina, ja mielenkiinnolla me ollaan sitä seurattu ja paljon keskenään puhuttu ja muidenkin kavereiden kesken, että mitä siellä nyt tapahtuu. Joo, kyllä on myllytetty asiasta on aika paljon ja ihan niin kuin menty sinne, ei niin kuin enää ollaan menty hyvien rajojen ulkopuolelle asiassa kyllä, että ollaan ihan jopa roustattukin aika pahasti. Joo, tuntuu, että joka päivä tulee jotain uutta tietoa, niin, mikä pistää täällä höyryttämään vähän. Niin joo, menee niin kuin oikeasti tunteeseen, että se kertoo, niin kuin, että kuinka siinä myös tärkeä se asia tämä kuitenkin on meille. Jep. Tänään puhutaan vähän nykyisestä tilanteesta liigassa. Sitten noista vanhoista karsinnoista, mitä on aikoinaan ollut. Sitten tuosta liigalisenssin hinnasta vähän. Sitten tietysti jokereiden paluusta ja kaikista asioista siihen liittyen. Sitten myös Kiekko-Espoosta ja Tutosta vähän sen. Ja lähdetään tästä heti liikkeelle nykyisestä sarjajärjestelmästä. Jota on paljon kritisoitu ja monelta taholta tullut sellaista viestiä, että se haluttaisi romuttaa. Me ollaan ehdottomasti samaa mieltä. Kyllä. Tosiaan joukkueita on tällä hetkellä se 15, sarja on suljettu, joka heti niin kuin kertoo. Joo, ja ensinnäkin, että kokoontaan, niin kuin, siihen mennään myöhemmin tuohon sitten enemmän siihen, että tuo on osakeyhtiö. Miettikää sitä, että nämä joukkueet, jotka pelaa, ne omistaa yhdessä liigan. Niin, siis pelkästään, kohta palataan siihen enemmän, mutta pelkästään niin kuin siitä lähtien mun mielestä niin kuin ollaan jo vielä tässä hommassa liikaa joukkueita, aivan liikaa joukkueita. Siis periaatteessa kuuden joukkojen kilpailuhan se tuntuu vähän olevan tällä hetkellä. Että et sä sieltä sääliplayereista, en muista, onko Espoon Blues yksi ainoita, joka sieltä on tullut pitkälle sääliplayereista. Sitten se häntäpään kilpailu, niin kun siellä ei ole kilpailua sitten tietyn ajan jälkeen, kun varmistuu, että joukko ei pääse playoffeihin, niin sitten se menee ihan läpsyttelyksi siellä, ne myy joukkueen tyhjäksi, ja sitten se loppukausi on ihan siellä. Sehän on kausikorttilaista huijausta. Sä maksat koko kauden siitä, että se loppukausi on sellaista, että siellä pelutetaan ihan reserviläisiä, ja se on yksi syy, miksi suljettu liiga on niin huono. Siellä ei ole mitään kilpailuja, niillä ei ole mitään panosta siellä loppukaudesta, ja siellä on nyt vuosia putkeen ollut samat jengit. Viimeisinä. Ei mainita nimiä, mutta Lappeenrannan Saipa. Joo, sitten tälleen pelikansfanina. Okei, 2 kertaa 10 vuoden aikaan finaalissa. Sehän on siis silleen ihan hyvä. Mutta sitten kun mennään siihen, että siis se on nyt ihan hyvä. Joo. Se ei ole mikään, ei se nyt mikään pahin ole. Ei totta kai. Ei se nyt mikään eliitti. Mutta se on kuitenkin ihan hyvä tilasto. Mutta sitten se, mikä on huono tilasto, on se, että pelikans on ollut 10 vuoden aikana myös 2 kertaa vaan välierissä. Niin sitten tullaan siihen, että näin pelikansfanina, kun ne kaudet on ollut nyt kausia, kun pelikans on ollut ihan häntäpäässä, niin oikeasti häntäpäässä. Eli he olisivat silloin ollut siellä näissä pudotuskarsinnoissa. No, sitten tullaan siihen, okei, mä en tiedä kuinka, siis se on niin henkinen, kun se kausi loppuu. Niin. Oikeasti, vielä niin kuin silloin, kun se kausi oikeasti alkaisi. Ja ihan rehellisesti, en mä valittaisi, jos pelikans olisi vaikka tippunut jossain kohtaa mestikseen. Niin. Mutta olisi ollut oikeasti niitä pelejä. Niin. Olisi niinku saanut sen niinku hurmoksen oikeasti päälle. Miten siis esimerkiksi, niin, ja nyt mennään vähän salibändin puolelle, miten LASPilla oli 1 vuosi. Siis kauden yleisöennätys tuli niinku näissä just pudotuskarsinta peleissä. Niin, tai sitten mennään Veikkausliigaan. Niin. Ja viime vuonna FC Lahti joutui karsintoihin. Ja silloin kun ne selvitti sen karsinan kotipelissä Ratkessa, mä olin siellä paikalla, niin se oli ihan kuin olisi mestaruuden voittanut. Niin, kaikki fanit ihan hurmoksessa. Se, että sä säilytät sarjapaikan. Ja se oikeasti se niinku jännitys niistä peleistä vielä niiden huonojen runkosarjapelien jälkeen. Ja siitä päästään hyvin aasinsillalla seuraavaan aiheeseen, eli sarjan sulkeminen aikoinaan. Koska ei aina ollut se tilanne,
että liiga on ollut kiinni todellakaan. Eli viimeisimmät karsinat on tosiaan pelattu vuonna 2013. Silloin mentiin sellaisella järjestelmällä, että runkosarjan viimeinen ja Mestiksen voittaja paras 7 ottelusarjaan. Tällä systeemillä pelattiin 4 kautena. Joka kerta liigajoukkoja vei ihan selvästi. On ollut se teoreettinen mahdollisuus nousta kuitenkin. Ja sitten tällaiset NS mun mielestä parempi versio karsinnoista viimeksi 2009. Tämä muistetaan legendaarisena sarjana Ässät Sport, Juhani Tamminen lehdistötilaisuudessa sen jälkeen. Ässät vei lopulta 4-3 nämä karsinnat. Ja tässä oli siis siten, että SM-liigassa oli ensin playoutit, joista niin kuin häviää ja joutui sinne karsintaan. 4 viimeistä joukkoja liigassa joutui karsintaan. Ja tämä on mun mielestä tosi hyvä niin kuin järjestelmä. Tämä on niin kuin paljon parempi kuin se, että suoraan vaan. Niin, silloin tulee myös vähemmän niitä joukkoja, että kenelle NS ei tapahdu mitään kauden. Ja se kausi vaan loppuu runkosarja. Jep. Se on vaan hyvä juttu. Ekan kerran liiga suljettiin vuonna 2000. Silloin Kärpät nousi liigaan, voittaen Pelikanssin karsinnoissa. Mutta Pelikanssi niin pysyi SM-liigassa, koska SM-liiga laajennettiin. Erikoinen ratkaisu tässäkin. Erikoinen ratkaisu, joo. Sitten sarja oli suljettu vuosina 2000-2008. Tänä aikana Kalpa nostettiin SM-liigaan täytettyään taloudelliset kriteerit. Kuulostaa aika tutulta tuosta 2010-luvun touhusta myös. Palataan myöhemmin. Siihen päästään kohta. Mutta sitten kun 2013 oli viimeiset karsinnat, niin seuraavalla kaudella Jokerit pelasi viimeisen kauden SM-liigassa silloin ennen KHL:ään siirtymistä ja Sport nostettiin sitten tilalle. Ja no Sportin menestys ollaan SM-liigassa nähty. Mun mielestä aina se vaan niin kuin urheilullisesti on oikein, että ihan mikä laji kyseessä, niin sinne pääsarjaan noustaan eikä mennä. Kyllä. Eli sä et niin kuin mene sinne sille, että sä täytät taloudelliset kriteerit. Kabinetissa. Musta jotenkin tuntuisi pahalta, että esim. Pelikanssi olisi tällä hetkellä Mestiksessä. He menisi liigaan siksi, että heillä on taloudelliset kriteerit. Joo, eihän se tunnu samalla. Ei, se, siis eihän siitä tunnu yhtään ja samalla. Ja kohta kun päästään Jokeri-aiheeseen, niin fanithan on iloisia just siitä, että me sinne pyritään pelaamalla sitten aikoinaan. Sitten seuraavalla kaudella taas seuraava nostettu joukkue. Kouvolan KK täytettyä taloudelliset kriteerit. Ja vielä kolmas kausi putkeen nostetaan yksi joukkue. Kun Blues ajautui konkurssiin, niin Jukurit nostettiin puolestaan liigaan. Vuoden 2016 jälkeen liigaan ei olla nostettu yhtään joukkuetta. Hyvä vaan. Eikä ole ollut karsintoja. Liigahan ei ole Jääkiekkoliiton alainen sarja edes. Niin, se on omillaan. Niin, oma osakeyhtiönsä tosiaan. Ja se on mun mielestä asia, mikä on vähän käsittämätöntä, että Suomen seuratuin urheilulaji ja pääsarja niin ei ole edes liiton. Ei se käy järkeä. Jos mennään nyt siihen. Sano kaikki muutokset, mitä sun mielestä pitäisi tehdä, että liigassa saataisiin mielenkiintoisempi. Kaikki muutokset. En tiedä kuinka, kun ei olla tosiaan mitään asiantuntijoita, niin kuin sanoin, mutta en tiedä kuinka helppo se olisi toteuttaa, mutta ensinnäkin osakkeet pois. Täysin sellainen, sun ei pitää olla mitään osaketta siitä, että sä saat pelata. Urheilullisesti noustaan liigaan siten, että mun sarjajärjestelmä olisi niin kuin mun päässä paras sellainen, että viimeinen tippuu suoraan, toiseksi viimeinen karsii, Mestiksen voittaja nousee suoraan, toinen Mestiksessä karsii. Se on mun päässä se paras. Joukkojen määrä 12, se olisi optimi, kuten se on ennen ollut ja miten se on vaikkapa Ruotsissa. Olisi silleen kiva, että kun nuo arkipelit, ne on mitä on. Jos sä seuraat liikaa, itse asiassa ei se, niin mä voin sanoa, että jos sä oot paikan päällä katsomassa arkiotteluita, sä tiedät sen, että se homma ei niin kuin lähes yksinkertaisesti rulla. Se on siis, välillä se on kot kirkossa siellä. Sitten kun sä tuut siihen lauantai-illan, se on vaikka joku tällainen niin sanottu paikallisottelu oikein, vaikka joku, no vaikka Hämeen Herruus ideana. Siellä on niinku puolet tifoja, siis siellä on niinku ihan eri, se on aivan eri maailmasta. Ja sitten esimerkiksi Ruotsissahan pelimäärä on vähän pienempi ja sitten ne pelit laitetaan viikonlopuille. Jep.
niin se on mun mielestä hyvä juttu. Mestiksessä on sama juttu. Mm. Mestiksessä on, onko siinä 48 peliä runkosarjassa ja pelit on pääpainottaisesti viikonlopuin. Mm. Mutta sitten totta kai sekin vaikuttaa, että pelimäärä ei tarvitsisi niin paljon laskea, jos joukkojen määrä laskisi. Niin. Niin silloin myös pystyy pelaamaan saman verran jokaista joukkuetta vastaan, mutta niitä yhteispelimäärä tietenkin olisi pienempi. En ole paikalla ollut, mutta mä voin jotenkin kuvitella sellaisen marraskuisen tiistai-illan kisapuistossa Saipa niin. Hyp. No se nyt on sitten niinku ääripää esimerkki niin. Tästä. Se ei tarvitse kauas edes lähteä. Se, niin kuin niin kuin tasoero verrattuna joku Tappara Ilves lauantai-ilta verrattuna Saipa Jyp tiistai-ilta. Se on, ei se edes tunnu samalta sarjalta. Tästä päästään siihen aiheeseen, mistä puhuttiin äsken. Liigalisenssin hinta. Voisi kiva tietää oikeasti niin kuin kirjaimellisesti, missä se kaikki koostuu. Joo. Mihin ne, okei, mä ymmärrän. Osakeyhtiön rahaa pitää tulla, mutta niin kuin 3,8 miljoonaa. Sitä rahaa menee johonkin muualle. Joo. Liiga kertoo Jokereille, että liiga-osakkeen hinta on 3,8 miljoonaa. Tämän lisäksi pitää pelata pitkät Mestiksen pudotuspelit, voittaa Mestis, liigajoukkue lepäilee samalla. Mm. Sen jälkeen voittaa karsintasarjassa liigajoukkue. Ja tähän vaaditaan about 2 miljoonan joukkue. Mm. Eli, ja se oli jotenkin laskettu kaikki muut kulut tähän päälle. Se, että Mestiksestä haluaa nostaa liigan nykyisin ehtoilla, se on about 10 miljoonaa. Mm. Siis sepä just. Ja nyt jos mennään siitä vielä siihen, että nyt en muista, joku uutinen, mä en muista, ollaanko mä otettu sitä tänne ylös. Siinä oli joukkueet, joilla on tällä hetkellä taloushuolia. Ne ei ole vielä ne on niinku huolia. Mm. Ja siinä oli, missä laittoi mulle sen? Montakohan siinä oli? Siis oli monta. 5 ainakin, niin oli listattu siihen. Niin mietti, että miten, eihän tämä voi toimia yksinkertaisesti. Miten ei tämä käy järkeen. Millään tavalla, jos mietitään Mestisjoukkueita ylipäätään, joku IPK, ne on tällä hetkellä Mestiksen paras joukkue, johtaa ylivoimaisesti sarjaa. Ne pelaa Iisalmessa pienessä hallissa. Miten niillä pitäisi löytyä jostain tuosta 10 miljoonaa siihen, että ne haluaa liigaan? Joku Mestisjoukkue haluaa yrittää liigaan. Ne yrittää kerran sitä 10 miljoonaa satsausta. Jos ne ei onnistu, se koko seura menee konkkaan todennäköisesti, koska se on ihan valtavan iso määrä rahaa. Ja se, että silloin kun Sport, Jukurit, KK meni liigaan, niiltä pyydettiin, tässä on yksi summa ainakin, 1,8 miljoonaa. Myös se on puolet vähemmän. Ja Heikki Hiltunen, joka on nykyinen liigan, onko se puheenjohtaja vai toimitusjohtaja joka tapauksessa, hän oli sanonut vuonna 2015, kun Sport nousi, vai 14, niin silloin kun hän ei ollut vielä liigassa, vaan pelkästään Sportissa, hän sanoi, että olisin toivonut, että osake olisi ollut maltillisempi. Eihän se tunnut reilulta, että seurat maksaa niin paljon. Sanoo Heikki Hiltunen summasta 1,8 miljoonaa. Mikä on tuplat sitten tähän niin joka Jokereen. 10 vuoden päästä on itse liigan johdossa, pyytää Jokereilta 3,8 miljoonaa. Ei toi käy järkeä, sitten hän niin kutsuu, että tämä liiga on auki. Jep, Heikki niin Hiltunen on omin sanonut, että liiga on koko ajan ollut auki. No siis kyllähän, jos mennään, niin kuin, jos se kirjaimessa laittaa tuon paperille, liiga on auki. No kyllähän se on auki, mutta sitten siitä ei ihan hirveästi alkaa tarvitse miettimään niin kuin muita seikkoja, niin eihän se liiga ole auki. Jep. Ei, se on mahdollista joukkueille niin sanotusti. Joo, sitä hintaa, niin sitä ei ole Jokereille esimerkiksi, sitä ei ole Kiekko-Espoolle, sitä ei ole Tutolle, sitä ei ole määritelty, että miksi se on näin. Sitä ei ole perusteltu, että miksi se on niin korkea. Hiltunen on myös sanonut, että osakkeen arvo on maksanut itsensä aika nopeasti takaisin. Pitää olla hyvin tehty suunnitelma ja operatiivinen toiminta, että se on taloudellisesti kannattavaa. Niin. Miten se voi olla millään tavalla kannattavaa, että sä pulitat 10 miljoonaa siitä, että sä pelaat liigassa? Jokerit, siis se on Suomen mittakaavalla iso seura. Niin. Sulla on, sekin kertoo, että sulla on Warriorin kanssa sopimus. Minkä sopimus on niin kuin historiallisen iso. Niin. Ja he ei pysty 2 vuoteen no, niin kuin edes miettimään se liigaa. Niin 3 vuoteen. Edes miettimään liigaa nousemista. Se ei ole millään tavalla. Jokerit silloin kesäkuussa asetti itselleen arvot tai kertoi, että haluaa perustaa hyvää junioritoimintaan ja järkevään taloudelliseen käyttöön. Niin se ei ole millään tavalla tekemisessä tollaisen asian kanssa, että lähdetään nyt riskeeraamaan seuran tulevaisuus heti kun ollaan tultu takaisin.
Että just se, että Jokerit on saanut ihan sikana yhteistyökumppaneet, ne saa koko ajan lisää. Ja just toi Warrior-sopimus ihan käsittämättömän iso, ja silti niillä ei ole. Ja se on jo Mestiksen tasolla Jokereiden yhteistyökumppanit on todella mahtavia. Joo, niin se on ja edes Jokereilla ei ole järkeä siihen. Niin, niin siis se niin kuin jotenkin hyvin selventää ton rahan määrän, mitä ne pyytää. Että saat ylipäätänsä pelata liigassa. Joo. Ja sit siihen just kaikki muut päälle. Seuraavaksi puhutaan vähän enemmän Jokereista. Jokerit tosiaan palas tuolta KHL:stä lähti KHL:stä heti kun Ukrainaan hyökättiin ja saman tien ilmoitettiin, että tämä oli tässä. Ja sitten viime kaudella Jokerit ei palannut missään, mutta tälle kaudelle saatu uudenlainen Jokerit takaisin Suomen sarjoihin. Ja nimenomaan tämä Jokereiden uusi aikakausi on rakennettu avoimuudelle, rehellisyydelle ja omalla junioritoiminnalla, mistä mä tykkään todella paljon. Jokerit kertoo heti kaikki asiat, mitä on, toisin kuin ehkä ennen tehty, ja miten on asiat ja mitä tehdään nyt, ja näin. Ja se on mun mielestä todella arvostettavaa. Mestiksessä Jokerit on aiheuttanut ihan käsittämättömän suosion. Ja se ei näytä hiipuvan. Ei näytä hiipuvan. Viime pelissä taas tuossa toissa päivänä Kiekko Espoot vastaan. Nuudis oli jälleen loppuun myyty 8200 Mestispelissä ollut nyt 2 kertaa. Ja sen lisäksi loppuun myyty Metro Arena ja kaikki maakuntavieraspelit lähtökohtaisesti ollut loppuun myytyjä. Se kertoo jostain. Jokerit kiinnostaa. Mutta liigahan oikeasti tarvii Jokereita. No niin, tarvitsee. Mutta sitähän ne niinku tarvitsee, mutta sanotaanko näin, että ennen kuin Jokerit oikeasti, tai niinku liiga edes jollain määrin niin kuin enää ansaitsisi Jokerit, jep, niin sitä ennen tämän koko niin kuin höskän pitää muuttua. Joo. Ja rajusti. Ennen sitä niin kuin ei liika ansaitse Jokereit. Tosiaan lokakuussa tuli liigan tiedotustilaisuus, josta povattiin historiallisinta päivää suomalaisessa jääkiekossa. Tällöin kerrottiin, että kevästä 25 lähtien liigassa järjestetään liigakarsinat Mestiksen voittajan ja liigan viimeiseksi jääneen välillä. Ja voittaja saa mahdollisuuden nousta SM-liigaan, mutta siihen vaaditaan lisenssiehtojen täyttyminen. Muun muassa tämä 4 miljoonan lisenssi. Tai siis osake. Niin, eihän se mikään lisenssi, jos on taas hieno. Niin. Hienosti keksitty, että on tämä meidän lisenssi, mutta kun niin, sehän on kirjaimellisesti osake. Ja siis tämä on naurettava lause mun mielestä. Liigan joukkojen määräksi rajataan korkeintaan 16 joukkuetta kaudesta 25-26. Nyt on 15, se on aivan liikaa, mutta hei, nostetaanko vielä Kiekko Espoo Kabinetissa tähän? Otetaan se 16, sen jälkeen aletaan järjestää näitä karsintoja. Toi oli alkuun. Alkuunhan mekin oltiin silleen, että liiga vihdoin auki. Niin, kyllä se jollain tavalla eteenpäin, mutta silti niin. Viimeistään nyt se on selvinnyt, että toi oli vaan iso kusetus. Niin oli, iso kusetushan se oli. Toi on tehty toi karsintajärjestelmää läpästäväksi niin kuin mahdolliseksi millään tavalla vaan Jokereille ja Jokereillekin ihan rimaa hipoin. Niin on, siis kyllä Jokerit sinne voisi mennä, mutta onko se taas hyödyllistä, niin en mä tiedä. Ei, ja se ei ole seuran arvoja ja tulevaisuuden mukaista, niin se ei ole mitään niin, järkevää. Kyllä se raha sinne on mennä, ei se siitä ole niin kiinnittänyt. Niin, kyllä sinne rahaa riittäisi nyt, mutta se, että mennäänkö sitten sinne roikkumaan häntä päähän, niin se on toinen asia. Pari viikkoa tämän päätöksen jälkeen Jokerit kertoi, että he ei hae liigaan 25-26, vaikka voittaisi Mestiksen edellisellä kaudella. Eli ei niihin karsintoihin sitten osallistuisi. Ja musta tuntuu, että tästä asiasta ei ole selkeä liigan puolet hirveästi kuulunut. Musta tuntuu, että sieltä olisi mennyt vähän 6 punttia. Ne olisi halunnut Jokerit sinne liigaan, nimenomaan vain Jokerit näillä säännöillä, koska eihän mikään IP, eihän niillä ole mitään mahdollisuuksia noihin. Ja yksinkertaisesti se raha, mikä esimerkiksi, jos ideana IPK tässä nousisi, niin se raha, mitä he joutuu maksamaan, että he saa pelata liigassa, niin jotenkin ihan ensimmäisenä mä haluaisin, että saisi vaikka uuden hallin. Niin. Okei, se ei Suomessa ole mahdollista, täällä ei liiku niin paljon rahaa, että nousella pystytään antamaan mikä tämä nyt olisi, hyvitystä niin tällaista. Liigaan tuli tosi kovaa painetta somessa, mediassa kaikkialla, että liiga pitää saada auki.
Sitten lokakuussa ne Heikki Hiltosen johdolla, musta vähän näette, ne jonkun väkisin pakeras, jonkun päällikön sieltä, että me saadaan hetki helpotus. Mutta sitten kun ihmiset alkoi tajua, mikä siinä on homma, niin sitten sinne taas, sitten ne on taas ihan kusessa itteensä kanssa, että ihan järkyttävä hinta, järkyttävä järjestelmä, vaikkakin liiga on auki. Asiasta tekee ironista se, että Heikki Hiltunen on itse sanonut, että haluamme välttää tilanteen, jossa mestisjoukko joutuu riskeeraamaan taloutensa noustessaan liigaan. Tuo on kyllä sanottu niin tekopyhästi. Niin on. Niin on. Kyllähän se voi ajatella noin. Kyllähän sä voit ajatella sen noin, mutta kun ei se faktaa niin ole, jos ajattelet sen noin. Niin. Koska sehän tehdään niin mahdottomaksi nousta. Niin. Että totta kai silloin niin kuin, se voi noin ajatella. Tästä liigan niin kuin salaperäisyydestä, niin kun Blues meni konkurssi vuonna 2016, niin SM Liiga Oy osti sen Bluesin liiga-osakkeen itselleen, kuten hyvin oletettavaa on. Ja tällöin liiga maksoi siitä osakkeesta Bluesille vajaa 300 000. On vähän eroa, sanotaanko näin. Eli liiga on ostanut 7 vuotta sitten osakkeen itselleen 300 000. Nyt ne pyytää samaa osaketta hintaan 4 miljoonaa. Tätä ei selitä enää inflaatio. Tutolle on kerrottu myöskin 3,6 miljoonaa hinta. Hiekkoespolle ei olla kerrottu hintaa. Tuossa on, on niin paljon asioita, mitä kukaan ei tiedä. En tiedä, tietääkö Hiltunen itsekään. Jos Kiekko-Espoo nyt on tulossa liikaa, niin sekin, että he teki viime tilikauden 400 000 euroa tappiota. 400 tonnia tappiota pelkästään, ja tätä tehdään jo ennen kuin niinku aletaan nousta liikaa. Sitten sä maksat sen, no ei ole sitä kertonut, paljon sä maksat siitä, että sulla on se heidän lisenssiinsä ylipäätänsä, siihen joukkueet, sun pitää kasata oikeasti niinku liikajoukkueen tasoin kuitenkin, että niinku, et toi on ihan hirveän pitkä prosessi, ja mikä maksaa. Täällä on hyvin sanonut Osuuspankin analyytikko Kimmo Steenvall näin, että jos olisimme normaalissa yritysmaailmassa, niin osakkeen mahdollinen ostaja menisi tapaamaan SM Liigan johtoa, ja molemmat osapuolet esittäisivät näkemyksensä ja laskelmansa osakkeen hinnasta. Sen jälkeen sitä neuvoteltaisiin. Mutta kun emme ole normaalissa yritysmaailmassa, kun olemme jääkiekossa. Ja välillä tuntuu siltä, että oikeasti ne heittelee nyt lisää, ne vaan heittelee hatusta. Niin, okei, joo, tuossa olisi tämmöinen ihan hyvä jokeri, heiltä löytyy niinku rahaa, niin heitetäänkö tuolla vähän isompi summa heille? Ja siihen on sanottu, että se koostuu suurimmaksi osaksi mediasopimuksesta, joka on mun mielestä niin, vähän erikoinen juttu, koska Mestis toimii samalla, ei samalla mediasopimuksella, mutta tulee kans MTV-urheilulta. Mestiksessä sun ei pidä maksaa 4 miljoonaa, että sä saat pelata siellä. Niin kyllä toi vähän niinku kysymyksiä herättää, että siis mikä on homma? Miksi näin? Sitten päästään näihin kahteen muuhun hakijaan. Hiekko-Espoo tosi oletettava heitti hakemuksia, ja ne hakee tosiaan jo ensi kaudeksi, joka tarkoittaa sitä, että ne nostettaisiin vielä kabinetissa. Eli ei pelaamalla nousisi Hiekko-Espoo, jos heidät nostetaan. Ja sitähän, se on nyt mielenkiintoinen. Miten Hiekko-Espoo selviää tuosta taloudellisesta taakasta? Ei sitä oikein kukaan tii. Ja kun sitä ei tiedetä, mikä niillä on hinta, mikä niitä pyydetään. Niin. Sehän on myös mielenkiintoista, millainen historia espoolaisjoukkueilla on talouden kanssa. Että se on erittäin erikoinen, jos ne oikeasti pääsee samoilla ehdoilla liigaan. Se on kallis reissuhan se on. Ja niin kuin se, että kuinka haastavaa on Mestiksen ja liigan välillä joukkueiden liikkuminen tällä hetkellä. Se on surullista. Niin pitäisi oikeasti ottaa tuosta länsinaapurista niin mallia. En mä tiedä, mitä mieltä Kiekko-Espoon fanit on siitä, että Kiekko-Espoo hakee kautta aikaisemmin, kun liiga avataan, niin kabinetissa. Ja sieltä tulisi taas uusi kabinettijoukko, ja liigan joukkojen määrä olisi 16. Ja siis mä en henkilökohtaisesti, jos jokerit ilmoittaisi, että ne hakee ensi kaudessa liigaa, mä en olisi todellakaan iloinen siitä. Ymmärrän täysin tämän haulun, millä joo. Ja
isot joukkueet liigassa Tapparan johdolla on käynnistänyt tällaisen prosessin, että he haluavat murskata nykyisen sarjajärjestelmän. Mikä on tosi hyvä, että joukkueet ottaa kantaa tähän. Sitten tuli yllätysuutinen tuossa pari viikkoa sitten, että liigalisenssiä on hakenut Turun Toverit. Tuto. Hmm. Se tuli sitten niin puskista. Näin sen kesken koulupäivän ja heti laitan screenshotin Elmerille, että mitä? Että Tuto, joka ei ole Mestiksen mitään kestomenestyjiä enää ollut, pelaa kupittaan halli, siellä on hyvä halli, ei siinä mitään, on sen parempi kuin jotkut Mestisallit. Talous ilmeisesti ollut aika kuralla. Ja he ilmoittaa, että he hakee liigaa. Jotenkin toikin niinku tiivistä, että sä voit oikeasti hakea liigaa. Tuollakin kun Tuto voi hakea liigaa. Niin. Tuo on, niinku, tuo on ihan pelleilyä, että sä voit oikeasti hakea liigaa. Tuo on sama kuin sä haet niinku peruskoulusta lukioon. Niin sä vaan laitat oikeasti hakemuksen. Sä voit hakea, vaikka tiedät, että sulle ei riitä. Joo, tai jos mietitään vaikka tätä. Tämä on kuulostaa musta vielä hauska, mutta mietitään hiihdon maailmankappi. Joku harraste hiihteellä, laittaa fissillä hakemukseen. Niin. Mulla on tämän verran rahaa, voiko mä tulla hiihtämään niin maailmankappi? Niin, siis tämä just. Että niinku, onhan tämä on pieni vitsi tämä homma. Ja siis kun hetkellä toi Tutonhan juttu, sitähän on sanottu, että sehän oli ihan vaan piikki liigalle, tiedätkö? Niin, ihan siis näinhän se varmaan ollutkin. Niin. Ihan täys piikki. Niin onkin, mutta siis se oli niin jotenkin hauska musta, että se tuli. Ja se, jos TPS:n peleissä ei käy nyt väkeä liigassa, niin miten Turku kannattelee kahta liigan joukkoa? Mm. Yhteenvetona. Mehe, laitapa ihan aikana. Mikä nyt sitten mättää? Joukkueen määrä ja tuleva karsintajärjestelmä ja nykyinen karsintajärjestelmä. Mm. Liiga ei ole pelkästään urheilusarja, liiga on osakeyhtiö. Ja se, että liigan johto ei kerro asioita avoimesti. Tutokin oli kysynyt lisenssiehtoja tai jotain tällaista vastaavaa liigalta ja ei ollut tullut vastausta. No, ehdotukset parannuksia. Tuolla vähän tuossa alussa jo. Tuossa ne ja sitten just mitä äsken sanoin, ne vastakohdat. Niin, niin. Ne on nyt periaatteessa käyty, mutta niin enemmän sitten niinku huolestuttaa just tämä tulevaisuus. Mitä tässä tulee tavallaan, en mä itse osaa sanoa. En mä nyt ole tässä mitään niinku kristallipalloa tässä katselemaan, että ei se hyvä ole, mutta niinku sen nyt näkee, minkälainen vaikka 10 vuoden päästä tämä liiga on. Onko se vielä niinku pakko sanoa, että jos uutta lisenssijärjestelmää ei muuteta, niin 10 vuoden päästä Suomen jääkiekko sarjatasolla voi olla aika samassa tilanteessa. Jännä nähdä, mitä tapahtuu. Se on lähiaikoina ja sitten pidemmälle tulevaisuudessa. Tällainen räntti tähän nyt tuli sitten Kasakästin ensimmäiseen jaksoon. Kerro ihmeessä kommenteissa, mitä sä tykkäsit tällaisesta formaatista ja laita vaikka ihmeessä jotain ideoita, että mistä voitaisiin puhua seuraavalla kerralla, oli se turheilu tai mitä ikinä. Tämä on ihan hauska. Niin kuka vieras tuo taas tänne? Joo, tänne voidaan tuoda muitakin vieraita kyllä ja mahdollisuuksien mukaan. Ja ei siinä. Tämä oli oikein hauska tarina tuokio tällä kertaa. Taas avautumaan tästä. Jep. Tuskasta. Me nähdään taas seuraavassa videossa. Ja se on täältä Kasakkamäestä. Morjes.